Hello! Ja tervetuloa uuden videon pariin! Yeah! Mä julkaisin joitain viikkoja sitten kummankaan videon, mikä me kuvattiin Hempaan kanssa. Mä leikkasin siitä videosta osan pätkistä pois, eli niistä kummankaan kysymyksistä, koska niitä oli ensinnäkin ihan tosi paljon. Eli siitä videosta olisi tullut tosi pitkä. Ja mun täytyy myös vähän sensuroida sitä, koska no, se oli liian rajua materiaalia. Nyt olen päättänyt julkaista nämä salatut pätkät teille nähtäväksi kuitenkin, koska no, en tiedä miksi. Mutta mennään niihin pätkiin. Kummankaan olisi Adam Lambert vai Sauli Koskinen? Sauli. Adam. Ei lisättävää. Voisitte yhdessään meikkaa. Johanna Tukiainen vai Jetro? Siis Jetro on siis silkkaa rungutta ja niinku, siis se on sellainen niinku merimursun siis näköinen tapaturma. Mut siis, se on niinku silkkaa kaupua. Joo, mut sit on jotain niinku Johanna Tukiainen. Kannuskaakkoon, kiekon verkkoon. Ja sit nää etanat yhteen lopuksi. Eli jos on pakko valita näistä, niin hyppäisin mieluummin hirveen. Siis hyppäisin mieluummin tästä parakkeelta. Siis Johanna Tukiainen on tautipesäke. Ja sit niinku Jetro niinku. Siis mä mietin Jetroa, mä haistan pelkästään hien. Joo, siis niinku niinku virtaa sen hien haju. Okei, mä otan Johanna Tukiainen, koska mä en pysty sitä hikiräjähdyksen jälkeen oikeesti niinku. Mä otan Johanna Tukiaisen. Mä en usko, että mä oon sanonut videolla, että mä ottaisin Johanna Tukiaisen. Michael Monroe vai Olli Lindholm? Kuka Olli Lindholm? Onko se se? Reckless Love. Joo, juuri tämä. Ehdottomasti Olli Lindholm. Mä syvennyn miettimään tätä. Sillä aikaa kuvaruutuun vois niinku lätkii niinku jotain niinku upeita Ollin kuvia. Ilman laitaa mielellään. Okei, mäkin sanon ehkä Ollin, joo. Mä kyllä nyt yhdyn tässä ehkä. Niin monen kurssin miettii näitä nimiä, että olikohan tää nyt niinku tää räjähdys niinku oikein ajateltu. Näyttäkää siitä vitun miehestä kuva. Olli on se vähän semmonen, joo, näkään, että semmoset niinku 6-5 vuokkarilta. Joo. Eipäs kun ei olekaan, herra Jumala. Eikö ollukaan? Kuka se on? Onko se ihan vitun väärä ihminen nyt? On! Tää on vitun. Koska mä rupesin miettimään, että se on Olli Herman, eikä se Olli Herman. Ei missään tapauksessa Olli. Ei missään. Älä katsoa mua sitä niinku 100 metrin etäisyydelle niinku musta, koska niinku nie. Siis ehdottomasti me vaihdetaan meidän vastaus nytten. Kyllä. Eli päittäin, eli Michael Monroe. Kummankaan olisit? Zara Larsson vai Saara? Saara. Nyt kun olis banaani, vittu mä katkoisin sen tässä videolla. Okei, Saara on niin hauska. Hei, mäkin sanon Saaran. Siitä olisi niinku huppia moneksi. Kummankaan olisit Cristiano Ronaldo vai Ronaldo? David Beckham. Ei jumalauta. David Beckham, totta kai. Okei, se on vähän vanha, mutta ei hei. Ei kuvia vierekään, mä haluan ne tatuoinnit, ne lihakset ja oikeesti ne hoitajan mainokset. Täällä on mainoton kuva. Tiedäthän. Hi daddy! Tässä on Cristiano. No mut ei helvetti soikko. Tarkan harkinnan jälkeen mä ehkä siirryn Davidiin. Nyt kyllä tän asian on suhteen. Hyvä päätös. Kummankaan, Burger King vai Hesse? No mitä sä voit kysyä ruuasta? Okei, mut jos takaa kuulkaa, niin mä kyllä ehdotuan mielelläni niin menisin niinku kihloihin ruuan kanssa. Siis jem, mä niinku menisin siis naimisiin niinku loppuelämäksi sen ruuan kanssa, jos mahdollista, Sari Valtteri. Mut silleen mä oon tylsistynyt jo niinku BK-hon tai silleen, et se on tosi yksitoikkosta, niin mä ottaisin siis Heseen. Jos mä haluan niinku semmonen lihaisan, niinku jotain niinku tämmöstä punaista lihaa, niin kyllä mä sitten niinku ottaisin Heseen. Joo, mut sit jos haluat jotain jauheliha, mut jos kanaa, niin ehdottomasti BK. Mut BK on ranskiksen niinku. Joo, siis kyllä. Siis tästä voitais puhua oikeesti niinku tää loppuvideo on. Kyllä, mut siis mä nyt ehkä niinku, kyllä niinku ehkä kallistuisin enemmän siihen Heseen, koska sen takia, että mä nyt haluan tukea suomalaista. Suomalaisen tukeminen on tosi tärkeetä mulle. Mä nyt sanon niin kun, että BK. Mun on pakko pettää Suomi. Sori Suomi.
nainen, mikä neito oletkaan ikinä hyvänsä. Koska mä oon jotenkin vähän kyllästynyt Heseen burgereihin. Mä oon syönyt niitä niin oikeesti läpi elämäni, kuten ehkä huomaatte. Niin sen takia nyt sanon sitten BK, koska olet vaihtanut toisen terveellisempään linjaan. Terveellisempään linjaan. Ja viimeinen kysymys. Kummanka olisit? Musta barbaari vai Nikke Ankara? Vipaa Nikke Ankaraa. Nikke Ankara on niinku siis puhdasta ja silkkaa saatanutta. Niinku vihaan. Musta siis se on nyt niinku mun sydän, joka huutaa tuolla. Siis mun sydän juuri sanoo tätä samaa. Ei Nikke Ankaraa, musta barbaari. Joo, niistä. Hyi. Aina kun mä ajattelen, niin kuin, tai niin kuin joku sanoo sitten nimen, aina kun mä ajattelen. Aina kun toinen sekunti. Aina kun joku sanoo nimen, siis Nikke Ankara, niin mulla tulee sellainen olo. Se on jotenkin, niin kuin, mä en tykkää sen musiikista, en sen ulkonäöstä, en niin kuin oikeastaan mistään sen asenteesta tai ollenkaan millään siis tavalla tästä ihmisestä. Niin, minkä niin kuin, ei. Toivottavasti katsot videota. Kyllä. Terveisiä. Terveisiä. Muutu. Joo. Mulla ei ole mitään sanottavaa noista tai ei niin kuin mitään lisättävää. Olen sanaton. Ensimmäistä kertaa elämässäni. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Ja mulla olisi nyt teille kummankaa kysymys. Eli kummankaa olisitte, Cheekin vai Johanna Tukiaisen? Jos valitsette Cheekin, niin pistäkää tuolta alalaidasta peukku pystöön. Ja jos haluatte mieluummin olla Johanna Tukiaisen kanssa, niin sitten pistäkää se alaspäin peukku. Me nähdään taas ensi videon parissa ja se on moi moi!